No niin, tästä viikko käyntiin ja tervetuloa seuraamaan Asunnot Live-ajankohtaisohjelmaa. Tuossa viikonloppuna pitkästä aikaa kerrostalossa ajatuksia ja äänet. Mä en ole niitä pitkään aikaa miettinyt. Mä itse asun omakotitalossa ja kerrostalon ääniä tulee harvemmin mietittyä. Me ollaan itse vielä tämmöisen rauhallisemman tien, päättyvän tien puolella, että tästä ei juurikaan myöskään autoi mene läpi. Mutta sitten tuli tämän viikon jaksoja tuossa viikonloppuna mietin, niin halusin tästä maanantaina ottaa äänet aiheeksi. Ja jos teillä on hei kerrostalossa tai miksei yhtä lailla omakoti- tai rivitalossakin, niin ollut joskus jotain häiritseviä tai kummallisia ääniä, niin heitä kommenttiin. Mä mielellään kuulisin niitä ja sen lisäksi, että mä tässä Asunnot Live-ohjelmassa arvioin asuntojen hintoja, mun mielestä se on se isoin lisäarvo tätä ohjelmaa, niin sen lisäksi sitten aina päivän polttavia aiheita ja mä oon aika varma, että kun täällä TikTokissakin on katsellut, niin täällä aika paljon näkee noita erilaisia kömmähdyksiä ja muita juttuja. Välillä vähän naurattaakin, että mitä ääniä siellä kerrostalossa kuuluu. Heittäkäähän kommentti, jos teillä on jotain outoja ääniä kuulunut kerrostalossa. Voi itse omakohtainen esimerkki aikanaan, kun toinen kämppä, missä asuin, niin siellä asui semmoinen, no sanotaan nyt herttainen mummeli, en usko, että pahastuu, vaikka sattuisi katsomaan tätä lähetystä, niin se käytti korkokenkiä ja semmoinen pieni tepsuttelu kuului, että se ei haitannut, että se oli ainoastaan sitten, kun meni itse ajoissa nukkumaan, niin sitten sen niinku kuuli sen äänen siinä nukkumaan mennessä. Harvemmin meni aikaisemmin nukkumaan kuin mummeli, mutta se oli sellainen mielenkiintoinen, että miksi hempetissä se käyttää korkokenkiä. No sitten siinä oli yksi juttu, missä mä kävin vähän auttamassa ja halusin sitten tarjota niinku illallisen siitä avusta. Niin kysyin sitä, niin se sanoi tosiaan, että hän tykkää käyttää hyviä kenkiä kotona. Kuulu sitten tänne asti. Hei, täällä on joku. Ai vitsi. Moi! Moi moi! Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Asunnot liveä pidän ja kysyn tänään, että oletteko kuullut outoja ääniä kotona? Joo. Mä en asu kotona. Okei. Missä sä asut sitten? Mä oon laitoksessa Ikallisissa. Okei. Meillä on siunattu talo. Okei. Okay. Siellä yhtä lailla saata kuulua naapurista outoja ääniä. No joo, mäkin olen kuullut ihan raakautuja ääniä. Arvan, ketä tarkoittaa. Kyllä. Mut hei, onks tullut lunta siellä? On ihan sairaasti. Täälläkin meinaa hukkuu lumiin, mutta ainakin tullut hyvin urheiltua, kun koko viikonloput työnnellyt lumia. Missä sä asut? Puistolassa. Pihliksessä asuu mun vanhemmat, että sieltä mä oon kotosi. Kysyinkö? Puista, kun mä sattuu. Jees, mut hei, kiva kun kävitte lähetyksessä, niin palataan asiaan. Moi moi. Moro. No niin, hei, pitkästä aikaa asiallinen moikkaus tänne, että mä otan mielellään ihmisiä tänne mukaan, mut saa kysyä noin livenäkin ja osallistuu ohjelmaan. Tää on paljon mielenkiintoisempaa, kun pitää yksinään monologia. Skebadera laittaa stepperin harrastus. No kyllä, jos stepperi yläkerrassa, niin aikamoinen. Paskin laittaa, että äitis huusi aika kovaa viime yön. Asut sä pihlaistossa? Naapurin kusiäänet. Joo, itse asiassa sen mä muistan. Mä oon viimeksi asunut kerrostalossa, missä kuului siis itse asiassa vanhempien luona. Niin joo, joku kävi yöllä, niin on se aika semmoinen lorotus, kun kuuluu sopivasti. Mutta siinä on kyllä sitten jo vähän siinä talon suunnittelussa vikaa, jos vessa johtaa ääniä. Persian prinssi, moro moro. Sori, mä oon vähän kysymyksissä myöhässä, kun otettiin tuossa yhteislive hetken aikaa. Oliko Ikaalisiin?
Mutta joo, mielellään tota... Miksi huonompi äänenlaatu? Onks nyt huonompi äänenlaatu, Ovneri? Täältä päin pitäisi olla tota, aika paljon parempi äänenlaatu, vai miten tää kuuluu? Joo, mä oon jonkun verran tota, koittanut panostaa tähän äänenlaatuun. Aika paljon tullut tota, palautetta siitä, ja erityisesti kun tekee noita haastatteluita, niin sit se on sanotaanko jo epäkohteliasta, jos ei huolehdi, että äänenlaatu on sitten kunnossa. Oon käynyt kerran sekin moka. Tässä itse tota, aika reipas aamupäivä tuli noin uudet keittiön koneet. Meillä on toi Liesi ja Hella tommoset toista 10 vuotta vanhat ja niistä alkoi tota, loppua tehot, niin uusittiin ne. Ja jos mä pyörryn täällä, niin se johtuu sit siitä, että tuossa on uunissa nyt se uusien rasvojen poltto menossa ja ainakin tuoksahtaa vähän. Mukava keli tuuletella. Mikä on mielipiteesi kannabiksesta? Kysyn tätä kaikilta täällä livessä. No voi mun mielipidettä kysyä. Eli sinä, mä oon siihen vastannutkin, että se, että nuoret saa ensimmäisenä tota, tuomion hallussapidosta, niin se ei ole mun mielestä oikein, mutta toisaalta sitten en halua tehdä päihdepositiivista työtä, eli puhua, että kannabiksen käyttö olisi jotenkin hyväksi. Että se, että jos joku itse haluaa käyttää kannabista, niin se enemmänkin sitten, niin, jos siitä tulee ongelmia, niin niitä ongelmia pitäisi hoitaa, eikä vaan rangaista. Olikohan tarpeeksi epäselvästi X-positiivinen vastattu? Moro Samppa, uusi viikko, samat vanhat kujet. No näillä mä nyt ajattelin, että about toukokuuhun asti niin kun vetää tätä somekampanjaa niin kun aika samalla linjalla. Että se, samaa konseptia, koska mä teen itselleni samalla omaa henkilöbrändäystä ja se vaatii jonkun verran toistoja, koittakaa kestää, mutta tavallaan tämä niin kun, tää konsepti niin kun jatkuu tuonne toukokuulle asti. Vähän suunnitellut noita omia tavoitteita tähän niin kun somenäkyvyyteen, eli miksi mä teen tätä Asunnot live-ohjelmaa ja näyn täällä somessa, niin haen siis uusia myytäviä kohteita. Toimin siis kiinteistön välitysalalla ja myyn sinunkin kotisi mielellään. Kysyn täällä ohjelmassa siis, oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Mitä somealustoja käytät? No Facebookihan nyt on se, mistä kaikki niin kun on alkanut ja vähän nyt sinnekin palannut. Mutta sitten tämä TikTokki mulla on tällä hetkellä tota, kyllä aktiivisimmassa käytössä ihan tämän liven takia. Tämä on tuonut tosi hyvin niin kun näkyvyyttä ja sen takia niin kun käytän pitkälti TikTokia ja tykkään tuosta niin kun TikTokin tavasta, että kun sinne tekee niin kun omalla tyylillä omasta asiasta lyhyitä, tiiviitä videoita, niin toimii tosi hyvin. Ja tota, LinkedInistä löytyy kanssa, tota, sitä mä käytän, mulla on aika hyvä pohja siellä tota, yleisöä, mulla on joku 4000 enimmäkseen sijoitusalalla toimivaa ihmistä siellä kontakteina, niin sitä kautta, että kun kiinteistövälittäjät aina lupaa, että minulla on hyvät verkostot, niin voitte käydä LinkedInistä katsoa, siellä on ihan julkisesti mä kerron, että millaiset verkostot mulla on, niin ei tarvii vaan puhua siinä. Twitterin mulla on ollut aika, mä oon kaikkein huonoin Twitterissä. Twitterissä mulla on joku parisataa seuraajaa, mutta sieltäkin tota löydyn. Siinäpä kai noi niin kuin somekanavat ja sitten tota, oma nettisivu toki markkumutanen.com ja sitten mulla on toi, ei ole somea, mutta mä käytän ihan perinteistä sähköpostiviestintää ja markkinointia sitten vielä, että sitä kautta jaan sitten. Olisiko jotain hyviä vinkkejä asunnon hankkimiseen ja asunnon ostamista varten säästämiseen? No, tekis mieli sanoa, että meet töihin, mutta tota, siitähän se lähtee, että tienattava sitä rahaa, jotta on jostain, mistä säästää. Ja sitten tota, Asplainastahan mä jo vähän kirjoitinkin, että sitten taas se pesämunan säästäminen pelkästään tota,
palkasta, niin voi olla aika haastavaa. Sitten kannattaa miettiä sijoittamista, mutta sijoittamisessa en nyt enempää lähde antaa vinkkejä kuin sen, että aina kun sijoittaa, niin ymmärtää myös ne riskit. Sitten jos joku puhuu, että tämä kohde on täysin riskitön ja pelkkää nousuu koko ajan, niin kannattaa vähän hälytyskelloa soittaa. Mikä Cardon kysymysmerkki? No just oikeastaan Flopperboy vastasinkin, että mihin sijoitan mun rahat kysymykseen, niin vähän, että mitä sä haluut? Se on se kysymys, että mitä sä haluut niillä rahoilla? Noin niin kuin karkeasti ottaen, itse asiassa tämähän on se mun klassinen vastaus, että mihin sijoitan mun rahat, niin tietämättä sen enempää, niin vastaan vaan, että sijoita itseesi. Se on semmoinen sijoitus itse asiassa muuten, mikä ei voi mennä pieleen. Ja tuossahan Paatukonna jo kirjoittaa sitten seuraavassa, että opiskelet itsesi lääkäriksi, niin kyllä laina tulee. Eli tämä, niin kun, että sijoitat itseesi, niin mä nyt en tarkoita sitä, että alat ottamaan sitten jallua joka päivä, vaan enemmänkin se, että on se sitten joku urheiluharrastus tai joku opiskelee itsensä lääkäriksi tai kolmas reissaa ympäri maailmaa ja etsii itteensä. Nämä on niinku semmoisia asioita, että kannattaa mun mielestä sijoittaa itteen. Ja siinäkin on ne toki riskit. Onko asuntokaupassa käytetyt lomakkeet kuluttaja-asiamiehen hyväksymiä? On. Mä teen mielellään kaikki sähköisesti. Kaikki sähköisesti toimii tosi näppärästi, että melkein asiakkaan luonakin tykkää ennemmin naputella tiedot suoraan tuohon PDX, eli välittäjien järjestelmään, ja siitä kautta sitten asiakas voi sen allekirjoituksenkin tehdä siinä omalla kotisohvalla kännykän kautta. Se on käytännössä kaikilla onnistuu. Aika harvoin tulee vastaan ketään, että kun sen oikein niin kuin selittää, että kuka haluaisi sitten välttämättä paperille tehdä noita lomakkeita. Joo, jäikö mulla vähän vastasin noihin kysymyksiin, että millä alustoilla näyn ja vaikutan, mutta sitten se mulla jäädä kesken se helmikuun tavoite. Eli helmikuun tavoitteeksi mä oon asettanut sen, että mulle tulisi 1 000 000 näyttöä yhteensä niin kuin kaikissa mainituissa kanavissa. Siinä on aika kova tavoite. TikTokissa nyt toi yksi video vähän breikkasi tossa, mutta sitten me noustaan nyt yli 200 000 näyttöä ton yhden videon takia. Eli 200 ja 300 000 väliin tammikuussa noin mun näytöt, mutta sitten helmikuussa olisi tarkoitus rikkoa toi 1 000 000, eli edellyttää toki sitä, että pari videoa lähtisi viralliksi aika isosti ja sitten sitä kautta niin saa tehdä aika paljon myös asiakontenttia. Tästähän on tullut kysymys kanssa, että kun mä kuvaan noita sanotaan hyvin erilaisiakin videoita kuin pelkästään sitten sitä asiakontenttia, niin tarkoitushan on siinä, että päästään vähän tutustumaan siihen, että millainen persoonakin mä oon oikeasti. Ja se, että en usko, että toisaalta taas kaikki jaksaa kuunnella pelkästään sitä, että mä kerron tässä vaikkapa sitten maakaaren 5. pykälästä ja sen vaikutuksesta kiinteistökauppaan. Annatko mulle asunnon ilmaiseksi, jos pyydän kiltisti? Mulla ei ole asuntoja, tai oma koti on, mutta en mä sitä anna. Ja sekin on vaimon nimissä puoliksi. Mut joo, hei, tämän päivän aiheena oli toi äänet, niin mielellään kuulisin äänistä, että millaisia ääniä kuulet. Enemmänkin ajatuksen se, että jos tai asut Kertsissä esimerkiksi, niin kuuleeko jotain outoja ääniä. Ja sitten mielellään kävisin sitä keskustelua, että mitä on ne häiritsevät äänet, mitkä ei kerrostaloon esimerkiksi kuulu. Mitä mieltä asuntomarkkinoiden hinnoista olen, kun vaikuttaisi siltä, että lähtökohtaisesti hinnat laskussa? No mä oon Helsinkiin mä tykkään spekuloida, että en anna niin kuin koko maan
kun en tunne asiaa, mutta Helsingin tunnen ja toki se määrittää sitten aika paljon koko maan asuntokaupan tasoa, niin mä oon arvioinut, että tammikuussa asuntojen hinnat laskisi jonkun verran, mutta sitten loppuvuosi korjaisi sen verran, että Helsingissä asuntojen hinnat nousisi 2,8% tämän vuoden aikana, eli vuonna 2022. Tässä kun mä laitan näitä livejä sitten tuonne YouTuben puolelle, niin sen takia tarvii vähän täsmennän aina näitä vuosilukuja ja muita, koska jos mä sanon, että tänä vuonna ja joku katsoo tämän kahden vuoden päästä, niin sitten taas kontentti saattaa muuttua aika paljon. Itse asun Kertsissä ei kuulu mitään häiritsevää, paitsi joskus harvoin viikonloppuisin. No siinä on Kertsissä tehty järkevästi sitten äänieristykset, että kyllähän totta kai jos joku isommat bileet järjestää, niin totta kai ne kuuluu. Opiskelijoille tarkoitut kämpät, Malmilla asuin. No me ollaan samppailtu melkein naapureita. Lopa laittaa, että bileet yksityisasunnossa kello 2 yöllä. Pystyy erottaa biisitkin. Joo, bileet kello 2 ei yksinkertaisesti, eihän ne niin kuin sovi kerrostaloon. Mutta sinällään siis hyvä hatunnosto opa sullekin, että kävit itse soittaa ovikello, että se taas sitten ensimmäisenä poliisien soitto, niin ei sekään järkevää ole. Niitkin kuuluu välillä, mutta noihan niin kuin naapureiden taas pitäisi toimiikin, että jos äänet häiritsee toista, niin sitten se ovikellosoitto viimeistään riittää. Vaikuttaa osaltaan, kun osaketalo, niin ei kaiken maailman purkuja tietysti asu täällä. No toi on sitten vähän tää niinku liippaa sit myös asuntosijoittamista, niin sit hyvä ymmärtää se, niinku, että vaikka on osaketalo, niin nythän esimerkiksi, no enpä itse sano mikä säätiö, mutta hankkii paljon täältä, miten mä sanoisin, kustannustehokkaammilta Helsingin lähiöalueelta osakkeita ja vuokraa niitä sitten tuettuun asumiseen eteenpäin. Että ei se enää pelkästään toi osaketalo kerro sitä, että siellä olisi rauhallista. Toki se sitten riippuu ketään, niin kuin sen takia ei erikseen halunnut säätiönkään nimeä mainita, koska sittenhän se loppujen lopuksi riippuu siitä yksittäisestä ihmisestä, mikä sitä häiriötä aiheuttaa. Ai saatana, silloin kun oli uusi vuosi ja seinät ihan paperia, niin oli kyllä hauskaa. Yritä siinä saada unta ja seuraavana päivänä duunia. No sitten, mites toi uusi vuosi? Nyt mä taas huomaatte, että pyörän omia sanojani, että kun mä sanoin, että kahteen asti bileet ei kuulu kerrostaloon, niin mitäs sitten uusi vuosi? Uusi vuosi on vähän semmoinen, että mä ymmärrän, että jos osa menee duuniin seuraavana päivänäkin, mutta sitten se yksi päivä vuodesta, niin vähän niin kuin siinä ja tässä. Joo, siis poikkeuksetilanteet korona-aikana pakko hyväksyä. Joo, siis elämisen äänet, siis ne kuuluu taas sitten kerrostaloon. Mutta kyllä mä sanon, että helppo täältä huudella omakotitalosta, mutta niin kun ei kahteen asti jatkuvat bileet niin kun säännöllisesti ei kuulu kyllä kerrostaloon. Mutta sitten aika jännä, mä oon siis Brasiliassa muutamia öitä viettänytkin ihan siis tavallisessa brasilialaisessa kerrostalossa, niin siellä taas sitten hyvin erikoista se, että siellähän ihmiset pitää niinku noin rapun, miksikä niitä sanotaan, kerros, niinku omat ovensa, niin nehän on nyt tyypillisesti auki. Ja sitten sitä kerrostalon niinku yleistä, mikä se nyt on, siis käytävä tilaa, missä menee portaat ja hissit, niin sitä käytetään yhteisenä tilana. Ja niin kuin sateellakin, niin porukka oli sitten siellä sisällä grillailemaan, siis rappukäytävässä. Tiedättekö te kerrostalon niin kuin rappukäytävän? Niin kelatkaa, mitä Suomessa kävisi, jos kantaisit sinne pallokrilliin ja alkaisit grillailemaan. Monetko poliisit olisi paikalla? Siinä olisi poliisit ja karhuryhmä ja palokunta ja mielenterveystyöntekijät niin kuin kattelemassa. Ja Brasseissa oli taas sitten ihan normaali, että sitä rappukäytävää käytettiin niin kuin yhteiseen elämiseen.
Luotettampi vaihtoehto rauhallisuudelle yksityinen asunto, joo, totta kai. Joo, uusissa kämpissä yleensä on hyvät äänieristeet. Tuossa just laitoin perjantaina, olin ottaa vastaan yhden uuden, oikeasti uuden kämpän, että siihen sai avaimet perjantaina, niin siinä menee pihatie niin kuin vieressä ja sitten kun oli ihan hiljaista, kun ei kuulunut mitään ääniä koko talossa, niin koitin kuunnella sitä, kun siinä on niin kuin makkari sinne autotien puoleisessa osassa, että kuuluuko ne autojen äänet, mutta oli vain, niin kuin pidin korvaa kiinni erikseen siinä ikkunassa ja silti ei kuulunut niin kuin autojen äänet sinne sisään. Että kyllä noin uusia koteja tehdään myös laadukkaasti, että tainnut joskus itsekin täällä livessä parjata tuon uusrakentamisen laatua, mutta kehutaan nyt välillä myös tuota uusrakentamisen laatua. Suomessa nyt pitäisi käydä taloyhtiön kokous ennen kuin saa mitään yhteisiä tiloja käyttää yhtään mihinkään. Joo, se välillä se, siis noi niinku byrokratia niinku kangistaa jopa liikaakin. Perjantain tätä yhteisten tilojen käyttämistä, niin noissa uusissa kohteissahan niinku alkaa olla järkevästi, että taloyhtiöön niinku rakennetaan hienoja saunaosastoja ja jopa tämmöisiä niinku yleisiä kerhohuoneistoja yhteiseen käyttöön. Et silloin itse kun 90-luvulla, 80-luvulla asui Pihliksessä, niin joo, olihan ne, mutta sitten taloyhtiön saunakin oli siellä kellarivarastossa, missä haisi semmoinen ummehtunut ja no joo, oli se sauna. Mutta sitten nyt, kun just, jos katsoitte tuon mun perjantaisen TikTokin, niin tiedättekö, kun korkealta hienot näkymät isoista ikkunoista ja sitten niin, siinä niin kuin sauna ja sitten yhteiset tilat, missä on jääkaapit, kaikki niin kuin muumilimui varten valmiina, niin onhan ne aika hienoja. Uusissa ja sitten uusissa, tuossa en ole ihan varma miten on, mutta tiedän muutamasta kohteesta, niin niissä on sitten taas noin sähköiset varausjärjestelmätkin niin, että jos sä nyt päätät tänä iltana, että tarvitsisi taloyhtiön saunaa käyttöön, niin sä katsot sähköisestä varausjärjestelmästä ja jos siellä on tilaa, niin sä saatat saada sen jopa täksi illaksen oman saunavuoron ja sitten ainakin muistan, että ennen kuin saunavuoroa, niin mun vanhemmat oli sen saanut perjantai-illaksi ja sehän sitten oli semmoinen, mistä kaikki oli kateellisia toki taloyhtiössä ja sitten niitä saunavuoroja ei ikinä tietenkään pystynyt muuttamaan ja se oli sitten semmoinen kiveen hakattu tavallaan sen yksittäisen huoneiston ominaisuus, tai se on edelleenkin se sama saunavuoro. Ihan hauska, mun omat pojat on käynyt sitten yökylässä, niin ne on päässyt sitten samasta saunasta nauttimaan. Ja on se aika, vaikka tässä vähän parjaa, niin nyt kun siellä tehtiin noin linjasaneeraukset, niin on ne nyt tosi komeet ne saunat, ei siinä mitään. Ja onhan toi nyt vähän muuttunut, niin kuin millaisia saunoja 90-luvulla rakennettiin ja 80, tai siis ne on 70-luvulla alun perin rakennettu ne saunat, niin on ne vähän erilaisia ollut silloin. Terve Jaakko Wikman, moro Toni Aura. Mutta hei, nyt menty jo pitkän pätkään ja en ole muistanut kysyä, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Minä välitän. Tämä on mukava, kun on oma ohjelma, niin sitten omassa ohjelmassa voi vetää nämä mainoskatkot välein ihan niin kuin itse haluaa. Joo, opa, on ne kyllä niin kuin, on ne niin kuin ainoa, mitä mä kaipaisin, että toikin kun alimmassa tasossa, niin mulla oli yksi sijoituskämppä, missä oli taas sitten tehty siten, että mä en tiedä, onko se tehty jälkikäteen, mutta siitä alimmassa kerroksessa olevasta saunasta pääsi ulos vilvoittelemaan. Ja tossa on se, että sitten no, totta kai sieltä pääsee ulos vilvoittelemaan, mutta sitten siitä pitäisi juosta rappukäytävän pitkin ja sellainen pitkä porttikongi ennen kuin pääsee ulos. Et se on ainakin itselle niin kuin toi. No nyt kun on paljon lunta, niin toi lumienkeleiden tekeminen esimerkiksi, niin on se niin kivaa puuhaavaa saunan välissä. Mut hei, laittakaa lisää, nyt on uudempiakin tullut, niin ääniä.
Mitkä äänet kerrostalossa häiritsee tai omakotitalossa toki, että jos omakotitalossa naapurin äänet häiritsee, niin siitäkin mielellään kuulisi, mutta harvemminpa sen naapurista sirkkeliä käyttää keskellä yötä kuitenkaan. Ankee emäntä, no nyt on kyllä nimimerkki, okei tää toisten nimimerkkejä kommentoida saiskaan, mutta kiitos, kiitos. Päivän jatkoja Slikooseen kanssa sinne. Onneakin tarvitaan. Kyllä se niin kuin myyntialaan, niin kyllä se onni myös liittyy aina. Täytyypä siitäkin kuvaa muuten yksi jakso. Mä yleensä täältä kaivan aika paljon näitä aiheita. Kiitos teidän. Ja miel parempihan se niin päin on, että mä kysyn teiltä, että mitkä aiheet teitä kiinnostaisi. Lähinnä niin kuin asuntoihin liittyen, mutta puhutaan mielellään vastaille oikeastaan kaikkiin muihinkin asioihin. Aiotko räjäyttää padon? No, ne ketkä ei tätä patojuttua tiedä, niin on siis sitä mieltä, että toi vanhan kaupungin Kosken pato pitäisi räjäyttää. Ja miksi se pitäisi räjäyttää, niin mä koko Vantaanjoen aluetta kehittäisi samaa suuntaa kuin taas tuolta Windsorin alue, jos tunnette, missä siis Englannin kuninkaalliset asuu, mihin Thamesjoki on käytännössä nostettu siten, että sinne pääsee aina Lontoosta asti jopa veneellä, niin olisi aika hieno asia koko Helsingille. Ja lisäksi se on tosi tärkeä vaelluskaloille, niin me saataisiin muun muassa siika nousemaan aina tuonne jopa Tikkurilaan asti, jos se vantaalaisia kiinnostaa. En mä osaa noihin, eikö nämä TGP vai kiive jo mopoja, niin osaa sanoa mitään. Remonttiäänet on yleensä kovia. Esimerkiksi pölynpoistoimuri piti eilen kovaa hurinaa. No remonttiäänet toki, mutta ne on vähän niin kuin sitten taas poikkeustila, eikö niin? Mutta joo, tällekin viikolle, näin kun maanantaita mennään, mä vähän käsikirjoitin jo kyllä tämän viikon TikTokkeen valmiiksi, ettei ihan tarvii joka aamu keksiä uutta aihetta, mutta mielellään kuulisin teiltä, että jos on jotain aiheita, niin kuin mikä kiinnostaa, joko kiinteistövälityksessä tai asunnoissa ylipäänsä, tai hei se kaavoituslive meillä on tuosta Stadin uudesta hallista, se on tulos tällä viikolla. Katsotaan, saadaanko Jallis mukaan. Mielellään teen noita haastatteluita yllättävän paljon mielenkiintoisempaa katsottavaakin, kuin pelkästään yksin vetää souta. Malmilla yksi alkoi huudattaa porakonetta keskellä yötä. Mikä on, mitä tapahtuu Malmilla, niin se pysyy Malmilla. Mutta joo, siis eihän remonttia tehdä kesken yötä, että senhän säätelee jo myös toi, eikö se ole joku rakennusalan työehtosopimuskin taitaa olla, että onko se 7-7 vai mitä noita töitä saavat tehdäkään. Mitä ominaisuuksia arvostaisit kaksiossa kehon rakentajalle? No huttuukko, nyt tulee aika spesiaali. Kaksiossa kehon rakentajalle mitä ominaisuuksia? Mä tykkään itse tietenkin omasta saunasta. Mä näen makuasioita. Eikö kehonrakentajallekin sauna tee hyvää? Mutta sitten miten yhteiset tilat? Se punttis. Miettikää kuinka hyvä. Siis mulla on yksi sijoituskohde tuossa, missä on taloyhtiö. Miettikää nyt korona-aikana, missä te käytte salilla. No joo, mä tiedän, että aika moni on liittynyt tuohon Leuanvetäjien liittoa, koska sitten saa käydä salilla. Mutta mä oon käynyt tuossa salilla, että semmoinen 80-luvun kertsi, missä on taloyhtiön punttisali siellä alhaalla. Ja siellä on se penkki ja kyykky ja vähän käsipainoja ja vähän tankoja, leuanvetopaikka. Mutta ei sitä oikein niinku toki niinku ymmärrän kyllä, että kehonrakennusta, jos tosissaan harrastaa, niin tarvii paljon muitakin laitteita, mutta itse kun taas kamppailulajeihin tekee voimaa, niin siihen aika pitkälle niinku vapaat painot ja just noi kyykkyteline ja penkki niin riittääkin.
No toi on opa oikeesti semmonen niinku, mulla on 3 poikaa ja jos me asuttais kerrostalossa, niin ja jos alakerrassa sattuis asumaan semmonen, kenen pitää vaikka päivällä nukkuu, niin sitten olisi se aika haastava meidän alakerrassa varmasti olla, jos olisi niinku vuorotyöläinen, kuka haluaisi sitten nukkua päivällä. Mutta noi tavallaan sitten lapset kuitenkin niinku kuuluu, ne kuuluu taas siihen arkeen ja meilläkin taas sitten lapset hiljenee aika hyvin tuohon 9 aikaa ja no aikaisinta alkaa siellä harvemmin ennen 7 kukaan herää. Et se on just se lauantaisin ja sunnuntaisin toki, kun haluttaisiin nukkua ja niin kuin itse tykkäisin nukkua vähän enemmän kuin kun työt painottuu ilta-aikaan, niin kyllä meillä joku nahkavekkari yleensä heräilee 7, vaikka vaimonkaan ei välttämättä tarvitsisi herää ihan niin aikaisin. Korvista tulee palautetta. Mä oon ajatellut semmosia suklaakorvia, niin jos ottais myyntiin niitä, niin kuka ostaisi? Markun korvat. Aatelkaa, se on oma brändätty suklaakorva. No jos koira ulvoo yötä päivää, niin siihenhän pitää sitten jossain vaiheessa puuttua. Mä tiedän, tää koira on tosi semmonen, se on niinku sellainen asia, mihin on myös vaikea. Hei Huttuukko, kiitti ruususta. Ja hei kamppailulajien harrastajille yksiötä. No siis kamppailulajien harrastajalla sinällään tilallahan ei ole väliä, kunhan tatamit on lattialla. Eiks niin? Mutta toi koira on semmonen. Siitä voisi tehdä melkein TikTokinkin. Suomessahan mun käsittääkseen, korjatkaa jos mä oon väärässä, mutta ei ole mitään lakia, että miksikä ajaksi koiran saa jättää yksin asuntoon. Eläinsuojelulaki jotenkinhan säätelee sitä, että koirasta pitää huolehtia, mutta ei ole mitään erillistä lakia mun käsittääkseen, koiratkaan jos mä oon väärässä. Mutta Ruotsissa on tarkka laki, se on mun mielestä 6 tuntia. Jos sä jätät yli 6 tunniksi koiran sun asuntoon ja joku soittaa, että se on siellä 6 tuntia haukkunut, niin se haetaan pois. Tämä on Ruotsissa ihan erilainen. Se sitten, mitä sen pitäisi olla, niin en mä ole paras sanomaan, niin kuin, että mikä se on oikein, mutta sitten siinä vaiheessa, jos se tosiaan, jo, otetaan nyt tämä ihan ääripää esimerkki, että jos koira ulvoo yötä päivää, niin silloin eihän sillä koirallakaan ole asiat hyvin, eli sitten koira pitää ottaa niin kuin eläinsuojelun kannalta, niin sitten lopettaa se ulvominen, ei lopettaa koiraa, mutta järjestää koiralle paremmat oltavat, että sen ei tarvitse ulvoa yötä päivää. Mutta eläimet on yleensä aika herkkä asia. Mä mielellään kuulisin kommentteja, jos on niin kun tänään kun äänistä keskustellaan. Vähän odotinkin, että milloin tulee ulvovat koirat keskusteluun. Tämä on semmoinen varmasti herkkä aihe. Koirajuttukin on joskus väliaikaista, pentuvaiheen harjoitteluaika kestää hetken. Joo, no, mutta siis sen niin kuin, taas, no mikä on pentuvaiheen harjoitteluaika hetken, onko se niin kuin viikko, kuukausi vai vuosi ja se pentuvaihe, niin toiselle taas se hetki on niin kuin se ulvova koira, niin kyllä se, että jos se yhden yön ulvoo, niin en mä siitä vetäisi hernettä nenään, mutta jos se niin kuin viikkokaupalla ulvoo, niin varmasti vetäisin myös silloin herneen nenää. Ja kyllä mun mielestä sille niin kuin pitäisi sitten jotain myös tehdäkin. Ana Tutud, terve terve. Mut joo, 34 minuuttia mennyt asunnot liveä, 480 katsojaa. Ihan hyvä määrä näin alkuun. Tänään ei olla vielä arvioitu yhtään asuntoa, eli se on oikeastaan tämän asunnot liven mun mielestä se yksi suola. Eli mä mielellään arvioin asuntoja. Jos oot harkitsemassa asunnon ostoa tai
oot myymässä asuntoa, niin kysy vähän, mikä olisi se hinta, mitä mä siitä ajattelisin. Ei kannata lähteä tässä ohjelmassa miettimään sitä, että mä arvioisin just sen kyseisen asunnon hinnan tai kertoisin, että millä se pitää laittaa myyntiin. Toki voin tehdä sitä mielellään niin päin, että jos oot harkitsemassa ostoa, niin silloin se ilmoitus löytyy tuolta Oikotieltä. Mä voin sen sitä ilmoitusta kommentoida sitten vielä tarkemmin. Mutta enemmänkin itselle on ollut tosi hyödyllistä. Ollaan käyty täällä eri alueiden hintatasoja läpi. Itse toimin Helsingissä ja jonkun verran toki sitten Vantaalla ja Espoossakin, mutta erityisesti niin kuin Helsingin hintataso on paljon sanattavaa ja mielellään kaivan noita tilastoja. Ja kohta alkaa tulee tammikuun kaupoista jonkun verran tilastoa, niin ollaan nyt vertailtu täällä lähetyksessä sitä, että miten nyt loppuvuodesta esimerkiksi hinnat käyttäyty eri alueilla Helsingissä. Ja se on aika mielenkiintoinen, että jos olet harkitsemassa asunnon myyntiä tai ostoa Helsingistä, niin erityisesti mun mielestä kannattaa peilata sitä alueen hintatasoa, eikä niinkään miettiä, että koko Helsingissä on tapahtunut jotain. Hei, mä otan kupin kahvia ja käyn laittaa tuuletukset vähän pienemmälle, mutta laittakaa kommentteja tulee ja jos haluatte noita hinta-arvioita, niin mielellään niitä teen tässä lähetyksessä livenä. No niin, kupillinen kahvia tehty. Joo, siis toi opa meinaat, että koiraa kuvaamaan kamera. Mun mielestä toi on niinku tosi hyvä idea, että tavallaan, mä en tiedä, siis tietääks joku niinku, millainen eläinsuojelulaki, onko se eläinsuojelulaki? No puhutaan nyt eläinsuojelulajista, joku varmaan korjaa, niin opinpa tässä sitten itsekin. Suomessa on niin kuin kotieläimiin liittyen, että miksikä ajaksi niitä voi jättää yksin asuntoon. Että jos nyt puhutaan koirasta, otetaan se niin kuin selkeän esimerkkinä, kun tiedän, kun tuttava perhe asuu Tukholmassa, niin Tukholmassa tosiaan Ruotsissa laki menee siten, että koiraa ei saa yli 6 tunniksi jättää kerrostaloasuntoon yksinään. Eli tarkoittaa sitä, että jos tai tutuillakin, niin molemmat töissä, niin niiden pitää laittaa taas työt järjestellä ristiin, että toinen kerkee käydä kotona katsomassa koiraa. En ole itse koiran omistaja, mutta mun mielestä kuulostaa aika järkevältä, että tämmöinen laki Tukholmassa. Joo, siis tiedän, että siis Suomessahan ei niin kuin varmasti koiranomistajat, siis moni jättää sen koiran yli 8 tunniksi asuntoon ja en ole koiranomistaja itse. Mielellään kuulen kommentteja, että mitä mieltä olette, että onko se ok, että koirat, jotkut koirat varmasti niin kuin
osaa olla, mutta sitten nyt puhuttiin erityisesti noista asunnon äänistä, ja nyt jos otetaan niin kuin ongelmatapaus erikseen, että se koira ulvoo siellä asunnossa, mikä tarkoittaa siis sitä, että eihän se koirakaan silloin viihdy siellä. Eli tavallaan eläin aiheuttaa silloin häiriötä, niin onko se sitten ok, että se koira saa ulvoa siellä sitten jatkuvasti? Samppa laittaa kysymystä, että vakkari duuni 24 ikää, kannattaisiko sitä omaa asuntoa vielä miettiä? No, jos mä oon tähän vähän niin kuin vastannut ennenkin, kun kysytään, että vuokrakämppä vai vuokrakoti. Mulla on meidän myyntijohtaja aina tulee korjaamaan, että taas sä puhuit siellä livessä kämpistä ja kohteista. Niin, vuokrakoti, niin vuokrakoti vai sitten omistusasunto? Niin toi, niin, siis se on aina se, että kumpi, niin kun, mä lähden sen asumusmukavuuden kautta, että jos sulla on vuokrakämppä, mikä on parempi sijainti ja sitten se on mukavampi kuin vastaava saatavilla oleva tai mikä on sun varallisuudelle mahdollista ostaa, niin sitten se vuokrakämppä voi olla ihan perusteltukin, mutta sitten taas jos sulla on, mulla on ainakin ollut melkein aina niin kuin, kun on muuttanut tai perhetilanne on muuttunut tai vastaavaa, niin mä oon katsonut, että mitä suurin piirtein niin kuin sillä rahalla, mitä pystyy asuntoon käyttämään, niin millaisen vuokrakämpän sai. Ja kyllä on aina niin kuin sitten omistusasunnossa tullut niin kuin niin paljon hyviä puolia, että on ollut vähän isompaa pihaa ja ehkä saanut vähän enemmän neliöitä ja sitten ollut parempaa sijaintia ja sitten kun on laskenut sitä, että no tuolla vuokrallahan mä pystyn lyhentämään asuntolainaa käytännössä kokonaan, niin sitten on aina kaatunut sen puolelle, että on ollut kannattavampaa ostaa sitten oma asunto. Ja toki nyt on ollut, mä oon 2001 ostanut ensimmäisen oman kodin ja sitten siitä niin kuin muutamia sijoituskämppiä, no mä saan sanoa omasta sijoituskämpästä, niin se on sijoituskämppä ja piste. Niin tässä on koko ajan hinnat taas sit noussut tasaisesti vuodesta 2001 asuntojen hinnat, niin tää on helppo mun puhua. Et kun mä puhun nyt kuitenkin taas sit sijoittamisesta, niin sit kun sitä sijoittamista miettii, niin sit on hyvä ymmärtää ne riskit, mitkä liittyy siihen sijoittamiseen. Mutta mä en usko, että kun en toivo mitään sotia tai maailmanmullistuksia, niin asuntojen hinnat tulee myös jossain vaiheessa pikkasen laskemaan, mutta en usko, että tulisi mitään lamaa, mikä tarkoittaa siis, että asuntojen hinnat laskisi useita vuosia. Moro, moro, OG. Normaalit eläimen äänet kuuluvat kerrostaloon. Mitä sä asutte kerrostalossa? Sieltä tulee OG:lta aika rajuu kommenttia. Mä OG, jos et ollut tuossa äsken, niin perustelin tätä sille, että Ruotsissa tiedän, kun tuttava pariskunta tai perhe asuu Tukholmassa, niin siellä ei taas eläintä koirasta puhutaan, niin saa jättää yli 6 tunniksi yksin asuntoon. Ja tämä niin kuin, että normaalit eläimen äänet, joo, mä oon ihan samaa mieltä, että jos se koira haukahtaa siellä päivällä kerran, niin se on täysin normaalia. Mutta sitten tuossa otin tämän keskustelun siitä kiinni, että kun puhuttiin, että koira ulvoo läpi vuorokauden, niin sitten tämä ääriesimerkki, että jos koira on jätetty nyt vaikka vuorokaudeksi yksin sinne asuntoon ja se ulvoo siellä koko ajan, niin tähän nyt ainakin pitäisi puuttua. Mutta mikä on se niin kuin raja, miten toi määritellään? Mä tiedän näistä ihan oikeuteen menneitä kiistoja ja sitten kun ei ole selkeät lainsäädäntöä, niin sitten kun oikeus ratkoo niitä, niin no lakimiehet tienaa. No joo, tuosta samasta opa nyt puhuinkin. Joo, opa, siis kyllä niin kuin itselle kannattaa maksaa, mutta sitten kyllä joskus voi olla niin kuin perusteita niin kuin vuokra-asuntoonkin, että se niin, no nyt on esimerkiksi vuokralaisen markkinat stadissa, että veikkaan, että jos haluaa ihan ytimeen asumaan, niin se, että maksatko 14 tonnia neljältä, sanotaan
Meilahdesta 44-öisestä kämpästä, mikä tarkoittaa siis tuommoista, mitä siitä nyt tulee nopealla matikalla, 560 000 euroa pienestä kaksiosta, tai sitten sen saa tonnilla tällä hetkellä vuokrattua. Kyllä mä siinä vaiheessa voitte laittaa Exceliin, mä laskin päässä vaan tämmöisen esimerkin, että kaksio, mikä maksaa 560 000 meikusta, niin ostatko sen vai vuokraatko sen, jos vuokraan tonnin? Kyllä mä tuossa esimerkiksi sanoin, että mä kiltisti maksasin sitä tonnin vuokraa. No terve Amppaa, pitkästä aikaa. Tämä on kyllä hauska, kun livessä välillä alkaa tunnistaa ihmisiä ja takanahan on siis meidän häälahjaksi saama ryijy. Mä osaan vielä vastata livessä ihmisten kysymyksiin ilman, että ne kysyy mitään. Moro Hemmuli. Moro Larsusa. No joo, siis Stokiksen vuokramarkkinat, nehän on säännellyt, eli tavallaan jos sä meinaat saada vuokrakämpän, mikä on niin kuin sen säätelyn piirissä, niin lykka till, näin på svenska. Mutta mitä itse Tukholmassa tiedän, niin rahalla saa ja hevosella pääsee. Mutta tosiaan, että Tukholmasta niin kuin mä en tiedä, mikä siellä niin kuin opiskelija-asuntojen tai asuntoloiden tilanne on, ei mitään hajukaan. Mutta noin, että jos sä haluat niin kuin Tukholman säädellyltä vuokramarkkinoilta edullisen opiskelija-asunnon hommata, niin ei oikein taida onnistua. Joo, tällä hetkellä tulee yksiötä ja kaksiötä tosi paljon myyntiin ja myydäänkin tosi paljon, ei siinä mitään. Mutta selkeä semmoinen fiilis, että nyt vuokranantajat, sijoittajat, kenellä on noita sijoitusasuntoja Helsingin keskustassa, niin no me ehkä vuokrissa jopa pientä kohtuullistamista, että on ne niin kuin vuokratasotkin niin kuin aika lailla noussut vauhdilla, että sanotaan, semmoinen näppituntuma on tällä hetkellä, että jos nyt vuokralainen vaihtuu ja sulla on ollut 880 euroa siinä ennen vuokra, niin viime vuonna se päivitettiin 990 euroa, otettiin uusi vuokralainen, niin nyt sä joudut päivittää sen sitten 800 euroa ja sitten sen saa sen vuokralaisen. Että ei puhuta niinku isoista asioista, mutta sanotaan, että semmoinen no, vuokrahinnoissakin on se tietty taso, ja jos hinnoittelee sen oman asuntonsa liian korkealle, niin eipä sinne sitten sitä vuokralaista tällä hetkellä tuu. Tuossa hetken aikaa vielä, kun mä en tiedä, onko täällä ketään, kuka on Airbnb-kämppi, siis ollut Airbnb-vuokranantajana, niin aika kulta-aikaa ollut monelle, ketkä stadissa on pyörittänyt omaa hotellibisnestä. No kato, mitenpäs meillä opa menee nämä puheet ihan samaan aikaan. Toi vaikuttaa siis toi Airbnb tosi paljon. Et mä itse mietin semmoista, en alkanut tekemään, mutta mietin, että olisi vuokrannut siis pitkäaikaisella vuokrasopimuksella kämppiä stadista, keskustasta ja sitten Airbnbn kautta vuokrannut ne eteenpäin. Siinä olisi lakananvaihdolle nimittäin saanut aika hyvin katetta. Mutta enpä alkanut sitten sitä tekemään, mutta tiedän, että sitä itse asiassa jotkut tekee kautta teki aika ammattimaisesti. Joo, siis opa, kyllä siis kaikki vaikuttaa. Siis Helsingissähän, jos ytimestä puhutaan, niin yksi syy, minkä takia siellä totta kai niin kuin yksiöiden ja kaksioiden hinnat erityisesti on ollut nousussa, niin on se väliaikainen vuokraus, eli jos sä haluut, niin sä pystyt aika hyvää tiliä, oot pystynyt tekemään sillä. Ja sitten mun käsittääkseni ennen koronaa, niin toi hotellikapasiteetti oli aika lailla niin kuin tapissa Helsingissä. No joo, Olavi, morjesta. Aika paljon lumitöitä tullut tehtyä. Sitä tullut itsekin
oikein urakoitua rakennellut tuossa pojille jäämäkeen, niin nyt alkaa olla kaarre kunnossa. Terve vespamies. No kahvikupille, kahvikupin nosto. Ja toi opa vielä tarkennuksena tuohon, eli siksi laskee, niin en mä usko siihen niin kuin, että laskisi, sanotaan, että nyt tammikuussa hinnat pikkasen korjaa. Samppa laittaa, jotkut saattaa kelaa, että toihan on hyvä ja rauhallinen taloyhtiö, kun enimmäkseen lapsiperheitä asuu, mutta sitten ei välttämättä olekaan. No se on aina niin kuin siitä asukkaasta sitten viime kädessä kiinni, että väitän, että jokaiseen taloyhtiöön mahtuu aina erilaisia ihmisiä. Ja toi koira oli semmoinen ihan hyvä. Mulla alkaakin ole tuossa kohta viikon aihe TikTokkeihin kunnossa. Täytyy siitä koirasta pikkasen selvittää. Jos tuolla ihmisiä, ketkä tietää, onko Suomessa jotain eläinsuojelulakia, minkä perusteella niin kun eläimiä saa jättää yksin huoneistoon olemassakaan. Mielellään siitä keskustelis. Naapureitaan ei voi valita. No Olavi, täällä stadissa itse asiassa, kun mennään tuonne ytimeen, niin siellä aika monessa taloyhtiössä on toi lunastuslauseke. Ja siellä on muutamia taloyhtiöitä, missä tiedän, että kyllä ne naapurit valitaan ihan itse. Mutta ehkä tämäkin on niinku Olavi sitten, että poikkeus vahvistaa säännön. En mä osaa opa vastata, minkä aikakauden kerrostaloissa on paras äänieristys. Se riippuu niin paljon, että tekisi mieli sanoa, että vanhemmissa, mutta tutulla on, en nyt sano erikseen, kun ei ole puhuttu, että markkinoidaanko, mutta vanha hotelli, missä sitten niillä on oma koti siinä samassa rakennuksessa ja ne oli ihmetellyt, että kun naapuriäänet kuuluu tosi kovasti, kun ne oli sitten niin kuin vuokrannut yhden heidän käytössä olevan huoneen niin kuin eteenpäin. Muistan, miten se järjestely meni. Mutta sitten kun sitä asiaa alettiin tutkimaan, niin se oli siis tämmöinen vanha iso asunto stadin ihan ytimessä, missä sitten tavallaan se Pian huone oli erotettu tästä isommasta asunnosta yksiöksi. Ja se kulku, mikä oli ennen niin kuin sen Pian huoneen ja heidän niin kuin keittiön välillä, niin se oli tehty sitten vaatekomero siihen ja sitten vaatekomerossa se seinä, millä nämä kaksi huoneistoa oli erotettu, se oli pelkkää tapettia. Oli se jännä, että äänet kuulu huoneistosta toiseen. Et näitä, se riippuu niin paljon siitä, sitten, että miten se kyseinen talo on rakennettu ja onko siellä sitten jotain niin kuin ratkaisuja, mitkä vielä niin kuin pilaa sen ehkä jopa talon hyvän äänieristyksen. Yksihän on esimerkiksi nuo lattiaremontit, eli jos lattiaremontin yhteydessä sitä uutta lattiamateriaalia ei ole tehty sitten taas siihen talon ominaisuudet huomioiden, niin sehän tekee sitten sinne taloon hyvin äkkiä, niin pienikin liike saattaa kuulostaa siltä steppiryhmän esitykseltä siellä yläkerrassa. Eli toihan on tärkeä asia, ja nehän nykyään taloyhtiön hallituksella nuo lattiaremontit pitää hyväksyttää, jotta sinne tulee sitten asianmukaiset äänieristykset myös väliin. Joo, ilmanvaihto hormeissa kuuluu, ja tuolla Moro Pantomini Bob, toi lorottelu, se on niinku, se on se tää 70-luvuissa, mä oon useammassa 70-luvun kerrostalossa nukkunut ja yhdessä sen 18 vuotta asunut ja sitten, että jos ne vessat ja linjastot on suunniteltu niin päin prinkkala, että se kantaa sitä lorottelun ääntä sieltä koko sen linjaston läpi, niin se on semmonen mikä nyt viimeistään sit linjasaneerauksen yhteydessä pitäisi korjata, mutta erityisesti noihin 70-luvun kerrostaloihin, niin kyllä on semmoisia suunnittelun kukkasia.
No toi Olavi, toi, tässä just puhuttiin tuosta koirien haukkumisesta ja siis, että jos koira haukkuu niin kuin yötä päivää, niin mun mielestä se ei ole oikein. Et eläimet toki kuuluu kerrostaloon, mutta se, että eläimen omistajan pitää niistä omista eläimistään pystyy huolehtimaan. Ja sitten taas, että jos puhutaan nyt kerrostaloasumisesta, niin jos metsästyskoiria pidetään sisällä, niin kuuluuko ne taas sitten kerrostaloon, jos ne haukkuu niin kun sen takia, että ne ei pääse taas lenkille tarpeeksi. Hei, mä laitan tuon uunin pois päältä. Tää taitaa kuulua tää puhe tässäkin ihan hyvin. Niin mulla on tuo uuni tosiaan ensi poltossa niin sanottuna. Piti noin keittiökalusteet uusia, kun alkoi olemaan, että uuni oli niin sanottua mallia turvauuni, koska sille ei saanut mitään ruokia poltettua, mutta toisaalta eipä saanut sitten rapeita ranskalaisiakaan. Vanhoissa painovoimaisissa ilmanvaihtohormeissa on samassa linjassa kylppärit. Niistä ääni tulee. Joo. Ja toi painovoimainen varmaan, niitä on tehostettu ja niissä on ne tehostehurisijat sitten. Ne tehostehurisijathan on oikein ihanat, että jos sun pitää nukkua, kun ne on säädetty siis siten, että ne käynnistyy niin kuin, onko se 5:ltä, kun porukka laittaa ruokaa, niin sit jos sun pitäisi silloin nukkua ja se kämppä hurisee niin kuin sen takia, että muut olisi silloin laittamassa ruokaa, niin nämä on nämä 70-lukuiset omakoti, kun kerrostalot kyllä semmoisia tietyllä tavalla suunnitteluhelmiä. Joo, kiitti Pantomiini Bob tykkäyksistä. No, aika paljon taas porukka, 1200 tykkäystä jaksanut naputella. Kohta alkaa ole tunti tätä liveä täynnä. 760 katsojaa. Ihan ok maanantai-päivä ollut. Joo, tuossa puhuinkin vähän tavoitteista, niin mielellään noita aiheita tulemaan. Että mä mukavasti saanutkin tässä jo alkuviikoksi aiheita, että mielellään teen TikTokkeja ja näitä live-lähetyksiä aiheista, mitkä ihmisiä kiinnostaa. Ja katsotaan tuosta, ehkä tuun säästämään noita aiheita. Mä oon jo tämän viikon oikeastaan käsikirjoittanut valmiiksi, mutta sitten olisi helmikuuhun noin herkullisimmat, koska mulla on helmikuun tavoitteena saada toi 1 000 000 näyttöä yhteensä internetissä kaikille näille mun tileille markkumutanen.com alla ja katsotaan paljon helmikuun aikana saadaan. Mitä veikkaatte, minkä verran tulee? Tämä tammikuu menee yli 200 000, jotain 200 000 ja 300 000 väliin näytöissä, eli aika iso hyppy sinne 1 000 000 näyttöön. Mielipide avara vuokra-asunnoista eläkeyhtiöt omistajana. Ei mulla ole avara vuokra-asunnoista oikeastaan mitään kokemusta. Serva voin kommentoida, että se, että eläkeyhtiöt sijoittaa Suomeen on hyvä asia. Rappukäytävän äänet saa aika hyvin kuriin toisella sisäovella tai sitten desipeli ulko-ovi. Joo. Mutta oli opa taas, mä en tiedä oliko se tuossa alussa, kun asunut muutamia öitä nukkunut prasseessa ihan tavallisessa kerrostalossa. Ja se on aika jännä, kun niillä on arkisin päiväsin niin noin rappukäytävä ovet auki. Ja siellä niinku porukka grillailee siellä rappukäytävässä, jos sattuu esimerkiksi satamaa. Joo, saa näpytellä ruutuun. Joskus mä en tiedä mikä lähetys tää oli, joku keksi, että laittaa semmosen hieroman vasaran sormen päälle ja sitten oli rämpyttänyt tätä ruutuun, niin
tuli aika paljon näkyvyyttä. Eli toi, että mä tähtään nyt siihen, että sä oot 1 000 000 näyttöä helmikuussa tehty, niin kaikki nämä tykkäykset ja jaot, ja sitten erityisesti nuo hyvät kysymykset, että toi ruusuja sinällään en tarvii, eli asuntojen myymällä teen kyllä tarpeeksi tiliä, että pärjään, mutta se, että saatat näkyvyyttä taas, millä mä saan niitä asuntoja myytäväksi, niin siinä sitten ne hyvät kysymykset erityisesti, koska ne porukkaakin kiinnostaa, että mitenkäs tuo nyt vastaileekaan. Erityisesti vaikeita kysymyksiä tulemaan. Jos haluatte jeesaa, niin siinä on ehkä se, mihin eniten tarvii. Ja sitten mä saan näitä aiheita näihin TikTokkeihin, mitkä varmasti myös teitä kiinnostaa. Moro Alberto, mites Albertolla menee? No totta kai mä tykkään myös lahjoissa, en mä sitä sano, mutta sanotaan, kun täällä näissä liveissä näkee ihmisiä, mitkä kerjää lahjoja, niin se on vähän semmoinen anna koira tassu. Eikä se mitään, mä oon luvannut, että nyt kun mulla taitaa olla joku 5 euroa nyt tullut TikTokin kautta rahaa, niin nämä kaikki menee siis ensinnäkin, jos jotain kiinnostaa veroasioista saivarrella, niin sitten firman kautta, eli niistä maksetaan sitten verot ihan normaalisti. Mutta luvannut, että kun 10 tulee täyteen, niin mä käyn sen 10 sitten, 10 pelaamassa Vermossa raveihin. Tällainen oli joku veto täällä. Toi Lindemann, niin se on just näin. Munkin mielestä kerjäämisen pitää olla kielletty. Se on oikein. Yllikäinen, moro moro. Paljon luotettava omakotitalon kuntokartoitus maksaa? Kuntotarkastus vai kuntokartoitus? Siinäkin on pikkuinen ero, mutta riippuu tosi paljon neliöistä. Eli mutta sitten omakotitalon kuntokartoituksiin niin liittyen, niin niistä täytyy kyllä ottaa itse asiassa ihan. Mä jonkun verran teen kiinteistöjäkin, niin, mutta toi on tärkeä aihe. Siis tonnin luokasta puhutaan, kuntotarkastus, kuntokartoitus, niitäkin on eri nimillä. Mutta niitäkin, niitä on niin erilaisia. Sanotaan, että jos omakotitalon sekä myyjä että ostaja, että sitten välittäjä ei oikeasti ymmärrä niin kuin omakotitaloista mitään, niin sanon kyllä, että ne on, sit se on ihan turhan kanssa edes tehdä koko kuntokartoitusta, koska enemmänkin mitä itse sitten kuntokartoituksessa katsoisin, niin olisi sitä, että omakotitaloissa aina riippuu ja kiinteistössä on ne tietyt riskirakenteet, mitkä pitäisi sitten ymmärtää. Ja se ymmärtää, että onko niitä pystytty edes ylipäänsä sitten tarkastamaan. Jos nyt ajatellaan vaikka tämmöistä, meillä on itsellä 60-luvun omakotitalo ja maanvarainen toi laatta. Ja millä tarkastat, että missä kunnossa maanvarainen laatta on. Että jos meidän niin kuin alakerta, mikä on maanvaraisen laatalla, niin kaikki pintamittarit näyttää kosteutta 0, mutta mitä se kertoo siitä laatasta, jos ei sitä porata. Tämä on niin kuin semmoinen tämmöiseen 60-luvun omakotitaloon ehkä, mistä lähtisin itse katsomaan niin kuin, tai liikkeelle, että mitä siellä on. Ja sitten tässä toki sitten omakotitalossa, no helppo, otetaan sitten helposta päästä, niin kuntokartoituksessa katto. Katto on taas sitten aika helppo sanoa, että onko se katto kunnossa vai ei. Mutta toisaalta sitten meilläkin tässä on itse asiassa alkuperäinen katto, mihin vaihdoin itse noin toi ruuvit vanhojen naulojen tilalle, koska ne, jos tiedätte, niin
se vanha naula alkaa pikkasen korkkaamaan jossain vaiheessa. Kuntokartoituksessa taas katto sanottiin, että katto pitää vaihtaa. Mä olin eri mieltä, mutta nämä on vähän sitten semmosia vaikeita asioita. Mutta hei, toi tarkastuksen laatueroista, niin niitä on. Meillä on mä nyt en vielä itse asiassa mainitse, jos hei joku on duunissa kuntokartoitusfirmassa, niin mä voisin mielellään keskustella jonkun kuntokartoituksia tarjoavan firman kanssa aiheesta lisää. Tästä en halua sanoa erikseen nimiä enkä suositella tässä vaiheessa kuntokartoitusfirmoja sen enempää. Mutta tuohon palataan tuohon kuntokartoitukseen. Kiitos. Kiitos aiheesta taas. Helppo raha ja elämä naurattaa. Sehän se. Sitähän tämä on pelkkää ruusulla tanssimista ja hymyilyä maanantai-aamusta lähtien. Kohta käydään lounaalla ja sitten mennään kasvuhoitoon, eikö niin? Kuinka paljon pihaan kannattaa panostaa rahaa? No tietenkin niin paljon kuin sitä rahaa on. Kyllä siis piha on oikeastaan tämä, siis mä nyt käytän tätä omaa taloa esimerkkinä, niin tässä oli siis kaikki pihat tehty ja omakotitalo, kun niin no tämä on eka omakotitalokin, missä mä asun, niin sitten harkittiin erilaisia vaihtoehtoja niin kuin hankkia omakotitaloja niin kuin ihan rakennuttamisesta lähtien ja sitten mä jotenkin naureskelin aina, niin kun puhuttiin niin kuin omakotitalon pihatöistä, niin sitten valmis paketeissa, missä olisi niin kuin kaikki tehty, myös pihat, niin siellä saattoi olla vaikka 50 000 euroa laitettu pihatöihin kustannusarvioon. Niin, mutta eipä se itse asiassa ole yhtään yläkantti, että jos sä oikeasti suhteellisen isolle tontille, niin haluat, että kaikki pihat on vimpan päälle tehty, niin kyllä sitä rahaa menee ja työtä. Vanhojen talojen kanssa. Mikä ryhmäopa? Mä mielellään käyn kattoo. Mut pihaan niinku panostamisesta, että sit toikin niin vielä kysymyksen, palataan tuohon Pantomiini Bobin kysymykseen, että minkä verran pihaan kannattaa panostaa rahaa, niin sehän toki, että mitä niinku itse siltä pihalta haluaa ja jos sitä miettii niin kuin myynnin kannalta, että sä oot myymässä asuntoa, niin miten paljon sit pihaan kannattaa laittaa, niin en mä pihasta silloin lähtisi tekemään mitään Babylonin riippuvia puutarhoja, mutta se, että niin kuin kaikessa, niin jos oot myymässä asuntoa, niin siellä ei saa olla mikään rikki, että tavallaan sit piha pitää olla siisti siivottu ja niin kuin ehjä, että se ei ole mikään sotatantereen näköinen, että se sotatanner varmasti laskee sen koko kiinteistön arvoa, mutta se, että onko siellä nyt viimeisen päälle tehdyt kukka-asetukset vai onko siellä pelkkä siisti sora, niin sillä ei ole niin merkitystä. Toki sitten jollekin se kiva kukka-asetelmakin saattaa nostaa asunnon hintaa, mutta ei välttämättä niin paljon kuin taas sitten sen perustamiseen menee vaivaa. Opa kysyy, että millä perusteella valitsit oman asuntosi, oliko alkuperäisessä asussaan? No siis perheasunto mielellään täällä Pohjois-Helsingissä, ja, eli se sijainti ja sitten rahallinen tilanne, niin siinä ne tärkeimmät kriteerit oli niin kuin varmasti monellakin asunnon hankinnassa, mutta sitten nyt kun puhutaan tästä kuntokartoitukseen liittyvistä asioista, niin siinä taas sitten meillä oli, tämä oli niin kuin saneerattu, eli tässä oli salaojat tehty ja tiesin, että tuossa on niin kuin pohja on perustettu hiekalle ja sieltä löytyi kuvat siis tämä 60-luvun talossa, niin mua erityisesti tämä maavarainen laatta jännitti, tai jännittäähän se teki toki edelleenkin, mutta tiesin, että siellä on siis hiekkaa alla ja salaojat on tehty sinne oikein ja sen jälkeen saneerattu sit sisätilat, niin suht rauhallisin mielin uskalsin tämän kanssa olla, eli tavallaan ne perusisot remontit oli tehty hyvin. Se oli sitten taas niinku teknisessä mielessä se, että miten sitten tähän taloon päädyin. Okei, pelastetaan vanhat talot, mä seuraankin. Täytyy käydä sieltä kattoa.
Toi on jännä toi Facebook, että toi just esimerkiksi toi Pelastetaan vanhat talot -ryhmä on semmoinen, mitä mielellään seuraisin ja on mun mielestä laittanut Facebookin asetuksiinkin, että näytä kaikki. Ja sit se jostain syystä ei näytä sieltä mulle niin kuin Facebook-postauksia, vaan näyttää kaikkea jotain ihan muuta, mikä ei pätkääkään niin kuin itseä kiinnosta. Mitä sun pitäisi tehdä, et ja missä kehittyä, että voisit olla jopa Suomen paras välittäjä? Onko liian paha kysymys? No totta kai tämä on liian paha kysymys. Että ensinnäkin, enks mä jo oo? No joo, saattaa toi Andrei vielä olla pikkasen edellä. Mutta nämä on semmoisia asioita, mitä mä teiltä mielellään kysyisin. Perusasiat mulla varmasti on hallussa hyvin, mutta sitten miten Samppa, niin kun, miten mä voisin, ehkä mulle itsellä tulee semmoinen, että miten mä voisin ymmärtää asiakasta vielä paremmin. Se on aika tärkeä tässä. Me puhutaan kuitenkin, että jos Suomen, tai mikä on Suomen paras välittäjä. Itse asiassa tämäkin kysymys, tämä on itse asiassa vähän Samppa toisin päin. Yleensähän vaikeita kysymyksiä, niin niitä on hyvä pakoilla silleen, että kääntää sen kysymyksen toisinpäin. Eli sillä aikaa, kun mä vähän Samppa mietin lisää vastausta tuohon sun kysymykseen, niin käännetään toisinpäin, että mitkä on Suomen parhaan välittäjän speksit. Et mun mielestä se ei ole ainakaan se, että kuka myy eniten. Käytännössä mun mielestä se pitäisi olla, että kuka on laadukkain. Eli ei se niin kuin, että teekö mä 100 kauppaa vai teekö mä 42 kauppaa tämän vuoden aikana, niin se ei ainakaan saisi olla se mittari, vaan enemmänkin se, että jos sanotaan, että se markkinahinta on 100 asunnossa, niin mä oon paljon markkinoinut itseäni sillä, että mä saan sen parhaan hinnan sun asunnosta, niin silloinhan se mittarin, että mä oon Suomen paras välittäjä, niin pitäisi olla siten, että saanko mä siitä keskimääräisestä 100 hinnan asunnosta, niin 101 vai 82, eiks niin? Toivottavasti mun keskiarvo tulisi olemaan joku 99. Siihen mä oon aika tyytyväinen. Mutta aina pitää pystyä parantamaan. Tuosta pystyy jopa tekemään sitten jonkunnäköistä tilastoa. Ja toi yksi, minkä mä tiedän, mistä on niinku saanut palautettakin niinku liittyen tähän, että mitä voisin parantaa, niin yksi semmoinen tärkeä niinku on se, että ylimyynti. Itse asiassa sen mä otan tämä on tuonne mun myynnin perusteet TikTokkeihin. Tämä kannattaa jokaisen huomioida ja mielellään kuulisin palautettakin, että tästä. Mä tiedän sen, että kun mä oon asiakkaan kanssa siellä arviokäynnillä, niin joskus tilanne menee niin kuin ylimyynniksi. Eli tavallaan se niin kuin te tiedätte niin kuin sen, että laitetaanko me nyt tämä kämppä myyntiin vai ei. Tämä ei nyt äsken ei kuulostanut eikä näyttänyt varmasti hyvältä, mutta se on se niin kuin myyntityössä aina se, että miten sä saat oikeastaan sen, että se kaikkein parassa on se, että se asiakas kysyy. Se kysyy sulta siellä näytöllä, että, tai ei näytöllä, vaan arviokäynnillä, että no koska sä saat tämän ilmoituksen nettiin. Sittenhän mun on helppo vastata siihen, että joo, että mä otan kuvat ensi viikolla ja lauantaina se tulee nettiin, että tehdäänpäs tästä tämä sopimus. Mutta sitten ylimyynti on nimenomaan sitä, että se asiakas vielä saattaa vähän harkita ja sitten se myyjä menee tavallaan asioiden edelle. Mutta tämä on semmoinen tosi herkkä alue. Myyjä tietää tämän kyllä, mutta varmaan muillekin, ketä kiinnostaa. Joo, SMLC, niin, ja sitten mielellään ei niin kuin kaikkiin asioihin, mä en ala leikkiä täällä siis tuomari, eli mä haastattelen erilaisia ihmisiä, mulla on siis tuo luottamustehtävä oman työn lisäksi, niin mä oon Stadin poliisin neuvottelukunnassa mukana, eli sen takia mä herättelen myös täällä välillä vähän vaikeampia keskustelun aiheita. Tarkoitus ei ole siis se, että mä puolustaisin ketään tai haluaisin ketään nostaa niin kuin toisten edelle, mä vaan tuon asioita julki ja vien myös näitä asioita sitten eteenpäin poliisin neuvottelukuntaan, missä tavallaan mun tehtävä on sinne viedä
stadilaisten asioita keskusteluun, ja jos mä niistä kysyn, niin silloin mä vähän niin kuin jättäisin taas oman luottamustehtäväni tekemättä, että se, jos porukkaa kiinnostaa, että tämän kiinteistövälittäjän ammatin lisäksi, niin sitten teen tosiaan tuolla stadin poliisin neuvottelukunnassa sitten luottamustehtävää, ja siihen liittyen sitten myös täällä välillä vähän erilaista kontenttia. Joo, Facebookissa toi opa, sori, mä en tota sun kysymystä nähnytkään, niin toi Facebookin algoritmi on kyllä tosi ihmeellinen, ja et sen on huomannut, että mun mielestä TikTokissa toimii tämä algoritmi tosi hyvin, eli jos mä teen niinku onnistuneen TikTokin, ja käytännössä onnistunut TikTok, siis se vaatii, että mä käsikirjoitan sen, että mä puhun järkeviä, ja sitten, että mä kuvaan sen hyvässä paikassa hyvillä äänillä, että se on niinku semmoinen, niinku, no hyvä TikTokki, niin se kerää niinku tuhansia näyttöjä. Mutta sitten jos mä teen huonolaatuisia, joskus tekee, että vastaa vaikka kysymykseen suht niin kuin hätäisesti tai yksinkertaisesti, niin sitten saattaa jäädä niin kuin satoihin näyttöihin. Ja taas sitten Facebookissa tuntuu, että mä aika jonkun verran jaan tätä samaa kontenttia Facebookin puolella tai melkein niin kuin mitä vaan sinne päivittää, niin tuntuu, että se ei edes näy niin kuin omille kavereille, saati, että se näkyisi niin kuin ulkopuolisille. Ja täällä taas sitten, niin kuin, en mä tiedä kuinka moni, vaikka tässä nyt täällä on 20 ihmistä, ketkä seuraa tätä keskustelua, niin kuinka moni mua tuntee edes ennen tätä liveä. Live-tilastojen mukaan niin noin 80-90% niin kuin seuraajista on mun verkoston ulkopuolelta, ja sehän on just se, mitä mä haen. Et aika lailla ne mun kaverit tietää, että Markku välittää, ja mä haen nimenomaan uusia ihmisille, mille esittäytyä ja kertoa, että välitän kiinteistöjä ja asuntoja Helsingissä. Pantomini Bobi laittaa, mitkä on hyödyt vs. haitat, jos käyttää kiinteistövälittäjää tai myy itse. No tästäkin löytyy TikTokki. Toi, mielellään kävisi keskustelle vähän näitä läpi. No se, että haitat, että käyttää kiinteistönvälittäjää, lähdetään nyt tästä liikkeelle toki vähän ammattikuntaamme puolustellen, niin mitäs haittaa siitä nyt voisi olla? Toki kiinteistövälittäjä siis maksaa oman palkkionsa verran, mikä on aina selkeästi sovittu. Ja väitän, että aina se hyvä kiinteistövälittäjä niin saa sen palkkionsa verran enemmän sitten hintaa sulle siitä asunnosta. Ja eikö se ole aika hyvä peruste käyttää sitä välittäjää, että se hankkii sulle paremman hinnan kuin mitä itse saisit ja hoitaa kaikki työt. Että jos ajatellaan, että myyt itse asuntoa, niin jos, no mä sanon suoraan, että mä osaan itse valokuvata, mutta mä en itse valokuvaa asuntoja, koska en ole siinä ammattilainen. Että se 90%, ketkä nyt seuraa tätä, niin vaikka teillä olisi kuinka hyvä kamera, älkää alkaako edes kokeilemaan noilla kännykameroilla niillä. No joo, ammattilainen saa toki niilläkin hyvää kuvaa, mutta noin muuten niin kuin käytännössä, niin kun se asunnon valokuvaaminen nyt ei vaan onnistu itse, niin siihenkin niin kuvaajalle kuvat parisataa, asunnon ilmoitukset parisataa, markkinointi parisataa, kauppakirjat nyt olisi hyvä tarkistaa jollain parisataa, niin me ollaan kuitenkin tonnissa, 2 000 niin kuin kuluja kaupasta. Ja kiinteistövälittäjä sitten maksaa niin kun jotain 3 ja 10 000 välissä. Ja se, että jos ajatellaan, että mä laskuttaisin 10 000, niin sitten puhutaan kohteesta jo, missä on hinnat siellä lähempänä 1 000 000. Ja 1 000 000, niin väitän, että saan helposti sen 10 000 paremman hinnan kuin taas, jos lähtisit itse myymään. Ja sitten mietit, että mä teen siis 100 000 sulle rahaa, ja laskutan siitä 10 000, niin eikö se ole aika kohtuullista?
kilpailee vähän meidän kanssa, mutta sitten taas toisinpäin, jos kääntää, niin ostatko mieluummin asunnon välittäjän avulla välittäjältä vai ostatko suoraan itsemyyjältä? Niin näitä on aina hyvä niin kuin pohdiskella silleen, että niin kuin toisinpäin, asettuu niin kuin toisen rooliin. Että jos se, ootko valmis kaikkien ostajien kanssa neuvottelemaan? Onko kaikki ostajat valmiita neuvottelemaan sun kanssa? Nämä on vähän semmoisia pointteja, mitä itse myyjänä kannattaa miettiä. Ja sitten sekin, että mä tuon yhden TikTokin tein siitä aiheestakin, että jos ehkä tärkein niin kuin vinkki itse myyjälle, asunnon itse myyjälle on se, että jos sitten meinaa sen asunnon myydä, niin myy sitä sitten tosissaan. Että täällä se vähän, että ei se sun tuleva puolisokaan tykkää, jos sä kerrot sille, että sä haluat vähän kokeilla. Moro Hannes Kerner, moro Luuska Joki. Mut toi nyt ehkä tiivistettynä, että se, että kiinteistövälittäjä saa paremman hinnan siitä asunnosta kuin itse myymällä ja sitten toki se, että asuntokauppaa tehdessä, niin tärkeää ymmärtää, niin kuin on sijoittamisestakin puhunut, niin ne riskit. Eli sitten jos itse myy, niin ymmärtää sitten myös, että mitä asioita siinä myynti-ilmoituksessa on tuotava siitä asunnosta esille, jotta ne asiat ei sitten oikeuteen päädy. Ja voin niin kuin 100-prosenttisesti sanoa, että siinä vaiheessa, että jos asuntokaupasta itse myyjä ja ostaja päätyy oikeuteen, niin siinä asuntokaupassa ainoa, kuka tienaa, on sitten lakimiehet. Olenko ikinä välittänyt asuntoa, mikä on ostettu esimerkiksi huumekasvattamoksi? Ei tietääkseni. Ja muutenkaan, niin kun välitetään asuntoja, niin mehän ei saada välittää mitään rikollista toimintaa, niin kyllä tässä pitää pikkasen niin kuin olla myös sitten taas hälytyskelloja, jos ton tyyppistä ostajaa sitten pyörisi, mutta mistäpä niin kuin en tiedä, enkä voi tietää. Pantomini Bob laittaa hyvä vastaus, tuota ostajan näkökulmaa en ollut edes ajatellut. Tämä Pantomini Bob on nimenomaan se, että tämä on se niin kuin ehkä se tärkein siinä välittäjän tehtävässä on siis niin kuin ymmärtää sekä myyjän ongelmat että ostajan ongelmat ja saada ne niin kuin ongelmat ehkä väärä niin kuin nimi, mutta saada ne niin kuin häviämään ja ymmärtää se, että minkä takia se myyjä on myymässä. Että onko se nyt loppujen lopuksi vaan se hinta vai onko sillä nyt oikeasti kiire vai mikä on se, niin kuin se oikea motiivi. Ja toi, kun mietitte, niin käytetään nyt sitten suoraan, niin kun puhutaan asiasta, niin aika paljon itsemyyjiä, millä on nimi siellä, mikä sanotaan, jos se on ulkomaalaistaustainen se nimi, niin väitän, että ihmisillä on asenteita ja sitten ei välttämättä mennä ostamaan sitä, koska se ihmisen myyjän nimi herättää jotain asenteita. Ja tämä ehkä niin kuin semmoinen niin kuin sinällä ei ole hyvä asia, eikä saisi olla niitä ennakkoasenteita minkään suhteen, mutta niin kuin tuossa yhdellä videolla vähän keskustelin ja asiasta herätin, niin meillä ihmisillä vaan on niitä ennakkoasenteita ja niitä pitäisi sitten saada poistettua. Smuts laittaa, mun faijakin on välittäjä ja myi talon itse. Sitten tuli ilmoitus, että sun talo on kasvattamo. Mitä ihmettä? Vanhan omakotitalon ostoon haluaisin kyllä jutella omistajankin, jos on vaan mahdollista. No me ostettiin tää, niin me tavattiin kyllä omistaja, mutta se on nimenomaan siinä vaiheessa tavallaan, kun tehdään niin kuin ehdollinen tarjous, mihin sitten liittyy. Mä ottaisin kanssa tuossa vaiheessa sitten niin kuin keskustelemaan ja sopimaan asioista ja myös käymään sitten se mielellään niin päin, että kuntokartoitus tehdään silleen, että ostaja maksaa sen, jos kauppa toteutuu ja sitten puoliksi, jos kauppa ei toteudu. Ja tavallaan sitten niin kuin jatketaan neuvottelua sen yhden ostajan kesken.
Ja siinähän nyt on toki sitten, niin kuin sanoitkin, niin tiedän, että paljon asioita, sit, mitä pitää siitä talosta, vanhasta omakotitalosta selvittää. Pantomini Bob laittaa, jos välittäisin itse, moni ostaja saattaisi miettiä, onko hinta kohdillaan. Ja toisaalta, jos välittäisin itse, ostaja saattaisi miettiä, kerronko kaikista virheistä rehellisesti, kun taas valittajalla on maine pelissä, ainakin hyvällä välittäjällä. Joo, ja Pantomini Bob toi, otetaan nyt kaksi asiaa, eli se hinta, niin se, noin, mä oon aika paljon puhunut siitä hinnasta, että se pitää olla kohdillaan, ja hintahan tekee sen, että tavallaan kaikista kämpistä loppujen lopuksi saa sen markkinahinnan. Mutta se hinta, jos se on liian korkea, niin sä et saa sitä sinne kämpän näytölle ketään. Ja toisinpäin taas toki, jos sä laitat sen liian matalalla hinnalla myyntiin, niin sitten on vaikea perustella, että miksi sitä hintaa siitä nostetaan huomattavasti korkeammaksi. Tämä on niinku tosi herkkä laji ja sen takia niinku väitän, että välittäjä osaa hinnoitella sen kohteen paremmin kuin itse myyjä. Sitten tämä virheasia, niin siis se, että mitä moni ei ymmärrä, niin välittäjillähän on tiedon ottovelvollisuus. Eli se on välittäjän vastuulla ottaa siitä asunnosta selville kaikki tiedot, mitkä vaikuttaa siihen asuntokauppaan. Eli vähän tuossa ylhäällä kuka laittoi kysymystäkin, että haluaisi tavata ostajan, opa laittoi sitä, niin eli ostaja haluaisi tavata omistajankin, mutta tämä on siis se myös se välittäjän on haastateltava se omistaja ja listattava ne asiat, mitkä sillä omistajalla on tiedossa myyntiesitteeseen. Tämä on se niin kuin oleellinen, että joku ostaja ei välttämättä halua edes tavata sitä omistajaa muuta kuin kaupoilla. Ja sitten välittäjällä on sen tiedon ottovelvollisuuden lisäksi vielä tiedon antovelvollisuus. Ja tämä vielä, tästä on sitten ennakkotapauksia vielä olemassa siitä, että tämä, mitä se tiedon antovelvollisuus tarkoittaa. Niin meillä välittäjällä on aika itse asiassa kattava vastuu siitä, että se ei pelkästään, me ei voida mennä sen taakse, että tuossa on sulle paperit, luen ne. Vaan meidän pitää myös... Nyt ollaan vähän herkällä alueella, mutta meidän pitää myös sille ostajalle selkeyttää ne asiat, että se osaa. Ei se voi olla vaan niin, että me annetaan hirveä nippu papereita ja hukutetaan se ostaja niihin, vaan meidän pitää myös sille ostajalle kauppaan merkittävät asiat tuoda selkeästi esille. Ja toki sitten myös se maine. Mutta nämä on ihan sitten lakisääteisiä asioita ja mun pomo on sanonut, että mä en saa siitä puhua, mutta puhutaan nyt kuitenkin, niin välittäjällähän on sitten lisäksi se vakuutus, mistä korvataan näitä asioita, jos jotain asiaa ei ole tuotu esille tai jos jotain asiaa välittäjä ei ole siitä asunnosta selvittänyt ja siten kun välittäjän kautta kauppaa tehdään, niin silloin ollaan kuluttajasuojan piirissä. Ja tämä on iso asia, niin kuin millä välttää niiden asuntokaupoista johtuvien riitojen käsittely oikeudessa. Koska silloin me välittäjä ollaan vielä omalla vastuulla siinä välissä ennen kuin niitä asioita lähdetään taistelemaan oikeuteen. Mutta jos sä teet itse kaupat ja siinä tulee jotain tai ostaja alkaa jostain urputtamaan, niin jos te ette pääse sen ostajan kanssa yksimielisyyteen, niin se asia on oikeudessa. Ja voin sanoa suoraan, että sitten kun noita asioita aletaan riitelemään oikeudessa, niin lakimiehet on ainoat, ketkä tienaa. Ja siinä on taas sitten välittäjien palkkiot kalpenee aika moneen kertaan. Eli käyttämällä hyvää välittäjää, niin selviää monesta riidasta. Ja tämähän on se välittäjän, niin kuin nimikin jo sanoo, niin se... Yksi tärkeimmistä rooleista on nimenomaan, että tehdään ne kaupat hyvin ja selkeästi niin, että niistä ei niin kuin riitoja aiheudu. Näistä puhutaan, siis välillä aina lukee, ostajiakin on, mitkä suorastaan etsii kohteita, missä ne pääsee sitten vaatimaan hinnanalennusta, jos siellä on huono välittäjä tai sitten saati itsemyyjä, mikä ei ole kaikkia asioita sen ostajan tiedoksi tuonut. Pantomini Bobi laittaa, että varmasti hintaneuvottelut sujuvat paremmin, kun välissä on puolueeton osapuoli, jolla kokemusta. No tämä on se nimenomaan sitten hintaneuvottelupuoli, että toki jos oot käynyt kauppaa ja osaat sen niin kuin kaupan käynnin, niin
ainahan sitä voi itsekin tehdä. Enkä mä väitä, joku tuossa sanoi, että tuttu on välittäjä, tuttu tekee. No silloinhan se välittäjä tekee, tai jos itse on välittäjä. Sitten mä myin tuossa itse asiassa yhden kämpän, just mä käytin itse välittäjää. Että toi, se, että myöskään sitten, että no mä en saa siis huoneistoketjun nimillä edes myydä omia asuntojani. Et sitä kautta silloin mä käytän mielellään sitten välittäjää, enkä itse myy niitä, koska sitten taas mulle ei ole huoneistoketjun vakuutukset korvaamassa sitä, jos siellä omassa niin kun myyntityössä tulisi jotain. Et sen maineen lisäksi sitten välittäjillä, mitkä siis toimii laillistetun kiinteistövälitysyhtiön kautta, niin niillä on sitten myös vakuutukset olemassa, jos siellä on jotain asioita, mitä sitten välittäjä ei ole tehnyt oikein. Katoinkin Lupe Hakkis videon, missä hän haastoi TikTok-livettäjät hyväntekeväisyyteen livetulojen pohjalta. Kuulostaa ihan hyvältä. Lube Hakkis on mulle tämmönen mun oma TikTok-idoli, tehnyt kyllä hyvää myyntityötä täällä. Ja vähän samanlaista, niin kuin mä oon Lube Hakkiksen jälkeen tämän aloittanut, niin tämän TikTokin niin kuin käyttäminen niin kuin kaupallisessa, mä en myynnistä puhuisi, mutta enemmänkin semmoista omaa henkilöbrändin rakentamista ja sitä, että tulee tutuksi tämän kautta. Se on semmoinen Hakkikselle vaan peukut sinne. Kaveri osti omakotitalon suoraan omistajalta ilman välittäjää. Toki oli asiaan perehtynyt. Joo, eihän noi siis... Joo, mä käyn tsekkaa to. Mä laitan näitä aina ylös. Mä en oo huomannut, että jos mä tää lives lupaa jotain asiaa, niin jos mä en laita niitä ylös, niin ne tuppaa vähän unohtumaan. Joo, Pantomini Bob, ei mitään. Sitä varten mä näitä livejä pidän, ja erityisesti siis iso kiitos nimenomaan, kun alalta tulee jotain, niin sen niin kuin niistä keskusteleminen ja avaaminen, että se niin välillä vähän vaatii enemmän, että jos tuommoista TikTokia ajattelee, että mä teen siitä minuutin videon, missä mä kerron, että minkä takia käyttää välittäjää, niin siihen minuuttiinkaan ei niin hirveästi mahdu asiaa, ja sitten monesti vielä voi ottaa niin kuin senkin, että jotain näkökulmaa vähän niin kuin taas toisessa tapauksessa toisenpäin. Ideana siis live-tulojen lahjoitus vähävaraisille lapsiperheille ennen joulua. Kuulostaa, mutta sitten mun liven niin kuin näillä live-tuloilla, niin täällä on, olisiko mulla 5 euroa tällä hetkellä saldo TikTokissa, niin niillä ei vielä hirveästi hypitä. Mutta joo, hyvä idea, ja se, että noit kohteita mä jonkun verran, me keskusteltiin jo tää Ville-asia. Ja mielellään mä oon tehnyt vähän pro bono joulupukin keikkaa, ja sit taas mitä kautta nuo lahjoitukset ohjataan, niin katsotaan niitä sitten erikseen. Mutta mä käyn katsoa tuon Hakkiksen video. No kai se nyt smeltsot, jos sä kysymyksiä laitat, niin on nyt paikalla, kun niihin vastataan. Mutta joo, siis vastasin tuohon Ville-asiaan. Siis löytyy tuolta yksi video, missä haastattelen Villeä, ja syy, miksi noita siis teen, on se, että mä oon Stadin poliisin neuvottelukunnassa jäsenenä, ja tavallaan siihen rooliin niin tulee kysyä ihmisiltä, että miten menee. Ja oon ottanut sen, niin kun tykkään ottaa kaikki työt aika tosissaan. Ja niin,
kysyn, että miten menee, ja vien sitten näitäkin asioita niin poliisille eteenpäin. Ja enemmänkin se, että itse ymmärrän noita asioita. Ja sitten oleellinen smelts niin kuin tähän, että miksi mä en hirveästi vastaile ja kommentoi siihen, että jos joku jostain sanoo jotain, niin en halua alkaa täällä miksikään tuomariksi täällä TikTokissa puolustelemaan tai sen enempää nostamaan ketään tai tuomitsemaan ketään. Ja ehkä niin kuin parempi, että ei kukaan jakaisi myöskään näissä mun liveissä tai TikTokeissa jonkun nimiä tai kommentoisi jostain henkilöstä jotain, koska muuten mä joudun taas sitten niin kuin siihen rooliin, että mä joudun jonkun tuomitsemaan tai sanomaan jostain jotain. Ja jos näitä liveikin nyt ajattelee, niin mähän jaan nämä siis mun YouTubeen ja näistä jää sinne niin kuin kontenttiin, mikä saattaa sitten vaikka 3 vuoden päästä alkaa pyörimään uudestaan. Ja jos mä nyt tuomitsisin jonkun jostain, niin 3 vuoden päästä se tietohan saattaa olla ihan erilaista, niin mä rajaan niin kuin tästä roolista sen, että olen vain viestin tuoja tai miten sen nyt sanoisi. Älkää ampuko viestin tuojaa. Ja toki sitten niin kuin itseeni liittyvät asiat ja niin kuin niihin niin sitten toki vastaan niin kuin ja tuomitsen tai puolustan itseäni sitten omista tekemisistäni tai tekemättömyyksistä. No niin, tänään onkin aika pitkä live ollut. Mä oon 1,5 tuntia täällä ollut ja 1,000 katsojan raja meni tuossa rikki. Hyvin lähtenyt viikko itellä käyntiin. Pitäisi lounaalle vaan kerätä tässä jossain vaiheessa. Miten se, onko porukka käynyt jo lounaalla? Mikä olisi tämän päivän suositus? Itse ehkä kiinalainen polttelis kyllä. Kyllä on jo aika paljon autoissa kaivamista. Mutta eipä noi tommosille lumisateille ja lumimyrskyille oikeastaan voi mitään. Yksi haastehan stadissa on kyllä toi lumien sitten loppusijoitus, että siitä taas aletaan kohta puhumaan, että nythän stadi aika paljon kippaa lumia muun muassa suoraan mereen, mutta mihin ne pitäisi laittaa, että ne jotenkin alkaa tuota keskustaa varmasti täyttämään. Ja täällä meilläkin päin Puistolassa, missä on niinku tilaa aika paljon, niin jos Puistola-ryhmää kun tuossa lueskelee, niin aika täynnä nuo jalkakäytävät alkaa olemaan lunta. Tervetuloa metsiin. Mutta semmoinen, mikä Stadinkin aurauskalustoa pitäisi lisätä, niin Tallinnan satamassa näin semmoisen laitteen, niin se oli niin kuin vaihtokontti, mikä laskettiin ja sitten se auras sen kontin täyteen lunta ja sitten se vietiin heti pois. Niin se ehkä noissa lumitöissä, niin se, että ei niin kuin pyöritellä sitä lunta niin kuin edes takaisin sillä samalla tontilla tai samalla tiellä, vaan sitten kun on niin kuin kohteita, jos nyt Stadin keskustaa ajattelee, niin se, että lumet aurataan ensin parkkipaikalle, sen jälkeen aurataan parkkipaikalta jalkakäytävälle, sitten ne on siellä jonkun aikaa ja sitten kevät sulattaa, niin ei se niin kuin oikein mun mielestä Helsinki Cityin niin kuin toimi. Angnankadun long wall. En ole itse asiassa Annankadulla käynyt. Tällä hetkellä mä oon siis himassa ja tästä johonkin tänne Tikkurila Malmiakselille lounaalle. No joo, siis lumen dumppaaminen sinällään niin mereen, niin ei mun mielestä se on ihan hyvä, jos sinne saa ängettyä. Mutta sitten mä en tiedä minkä verran siinä niin kuin lumessa itsessään on sitten roskaa, mitä sitten sinne mereen menee. Mä en tiedä.
Et paljon siitä puhutaan, että ne on niin ja näin roskaisia, mutta miten sitten muuttaako se niinku, ehdottomasti vastustan kaiken näköistä saastuttamista, mutta sitten jos raja tulee alueelle, mitä sitten mahdollisesti vielä keväällä puhdistetaan, niin dumpataan lunta, niin onko se sitten, onko se huono juttu? Tämä on aika jännä. Täällä yllättävän hyvin päiväsaikaa porukkaa ja joskus kysynytkin, niin jonkun verran nuoria, mutta aika paljon porukkaa niin kuin lounastauolla käynyt näitä Asunnot livejä katsomassa. Ja mun mielestä tämä on semmoinen hyvä ajankohta itselle, että vielä ei ole kertaakaan puhelin soinut asiakkaiden merkeissä päivällä. Ja sitten taas jos iltapäivästä alkaa liveä pitämään, niin se on yleensä sit sitä aikaa, kun asiakkaatkin töiden jälkeen alkaa soittelemaan ja kaikilla sitten muita kiereitä. Se vähän, että miksi tämän Asunnot liven on valinnut niin kuin tähän Ostos-TV-aikaan arkipäivisin. Ai vitsi, triplaa. Ai niin, nyt on kiinalainen uusi vuosi. Harmi, kun on tämä korona. Aika monesti tullut tuolta Kiinan suurlähetystöltä aikaisemmin kutsuja jonkunnäköisiä Kiinan uusvuosijuhlia. Mutta nyt ei ole mitään. Joo, siis kyllä tuo lumen dumppaaminen mereen, niin siinä on roskaa, mutta sitten niin. Jonkun verran sitä roskaa menee mereen joka tapauksessa. Mutta älä Ville lopeta koulujen käyminen, vaikka olet valmistunut ammattiin, niin mä oon ainakin miettinyt, että koko elämäni jollain tavalla sijoitan itseäni, käytetään sitä termiä. Täällä aina välillä kysytään sijoittamisesta ja mihin kannattaa sijoittaa. Niin yksi asia, mihin ainakin kannattaa sijoittaa aina on, niin sijoittakaa itsenne. Mutta joo, Mala, hei, lopettele. Kaveri laittoi tuossa viestiä, että lähdemme lounalle. Taidetaan mennä Koivuhaan kiinalaiseen, mutta mut saa aina yllättää. Mielellään siis, miksi mä kyselen noita lounaspaikkoja, niin tykkään aina löytää uusiakin paikkoja. Toi ei ole Nevrosin kanssa mitään sponsoridiiliä olemassa, mutta mainostan kyllä Nevrosia, koska sieltä saa pikkasen erilaista ruokaa. Ja jos kävitte tuon TikTokin katsomassa, niin pässin kiveksiä kävin tosiaan viime viikolla syömässä, ja, tai lampaan kiveksiä, ne taitaa listalla lukea. Oli erinomaista herkkua ja mielellä aina vähän kokeilee jotain uutta, ja sitten mikä siinäkin TikTokissa oli se pointti, niin vähän noita ennakkoluuloja haluan hälventää omalta osaltani. Itsehän katson tätä liveä töissä, valvomo hommissa kerkee välillä katella. Se on ihan oikein, että valvomossa katsellaan Asunnot liveä. Mutta olisi hauska nähdä silleen, että miten, niin kuin, missä kaikkialla porukka katsoo tässä, piirtää semmoinen niin kuin kartta, että tuolla, sori, miten sitä luetaan, Nikni. Niin, sori, että mä nyt yhdistän sut Homer Simpsoniin, mutta se oli se, mikä ensimmäisen itsellä tuli mieleen, että jätkä on tuolla ydinvoimala valvomossa ja siellä niitä vihreitä ydinvoimala tippuu, kun joku keskittyy siihen, että katsoo Markku Asunnot liveä. En mä tiedä, missä muuten porukka katsoo tätä liveä. Otetaan tää tähän loppuun, jos pari kommenttia saisi valvomossa ja koulussa ja mitäs muuta tää tulee. Missä katsot tätä liveä? Tää tähän lopuksi ja mä alan sit lopettelee. Missä katsot tätä liveä? Ohjelma näin arkipäivisin. Opa on himassa. Betonimyllyssä, mitä ihmettä? Mitä sä betonimyllyssä teet, Pujo? Myyppä mulle talo, budjetti 1 miljoona. Hei, heitä mulle speksit sähköpostiin. Löytyy tosta yllä.
tai soita 050 340 6423. Mä teen ton ostotoimeksannon sulle ilmaiseksi, noobi. 0. Talo, budjetti 1 miljoona, mutta pikkasen paremmat speksit, että mistä tota haetaan talo. Mutta laita oikeasti, tota, biosta löytyy noin mun yhteystiedot, markku.mutanen@huoneistoketju.fi on toi sähköposti. Et tota, valmiin ei ole, mulla on nimitoimeksianto on yhdestä talosta tuosta Itä-Helsingistä merenrannalta, mutta siinä on sitten 3,5 miljoonaa hinta. Et se on vähän tota yli budjetin sitten tuohon, mutta kyllä noita tota, millin taloja löytyy. Kaivetaan sulle sopiva ja mä sitten jos ostotoimaria tehdään, niin mä vielä hoidan sitä hintaneuvotteluukin pikkasen sun puolesta. Niissäkin taas välittäjää kannattaa käyttää. Siitä ei itse asiassa olla puhuttukaan, mutta täytyypä ottaa noi ostotoimeksianto. Et eihän me pelkästään noita tuota myyntitoimeksiantoja tehdä. Niistä mä oon enemmän puhunut ja toki se on se, mistä business tulee, niin sitä kautta myyntitoimeksiannoista puhunut paljon enemmän, mutta sitten toi ostotoimeksianto toki liittyy välittäjän toimintaan myös ja täytyypä siitä laittaa kanssa aihetta. No ei se user 050 ihan noin taida mennä, että 100 000 asunto miljoonalla. Ja tää on se, että kyllä niin kuin ihmiset kaikki me tiedetään aika tarkkaa se asunnon, niin kuin, sanotaan 10% tarkkuudella tiedetään kaikki, ketkä nyt viittiin netin avata, niin jokaisen asunnon hinta. Mutta sitten se, että se viimeinen 10%, niin se on se, mitä hyvä välittäjä siitä sun asunnosta tekee sitten lisää hintaa. Mutta oliko vielä muuta? Mistä päin porukka katsoo liveä? Täällä on betonimyllyä ja valvomoa, kotia, koulua. Terve Cardon. Ei kai tässä. Kerkäsit tänne just viime metreille. Mä alan... No Niko, tää oli tosi tärkeä tieto, että sä oot paskalla. Oi, oi. Pitikin mennä kysymään, että mistä porukka katsoo tätä liveä. Mutta mä haluaisin piirtää, kun tää olisi makea, kun jokainen pystyisi lähettää kuvan, niin piirrellä tänne silleen niin kuin semmoset ajatuskuplat. Että... No Niko, nyt sä tiedät, mistä mä näen sit unta. Joo, ulos kattelee ihmisiä. Mä lähden kans lounaalle. Nyt tota, koivuhaa kiinalaisia. Mä melkein kyllä väitän, että tääkään ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta tota, väitän, että on melkein niin kuin stadin paras kiinalainen. Kyllä mä Toni Halmetta arvostan, että harmi, että loppu oli mikä oli. Että tota, kauhea loppu hienolle miehelle. Että se kannattaa tutustua Toni historiaan. Tota, urheilupuolella tehnyt huikea ura ja sitten tota, kansanedustajana, niin harmi, että tarina jäi vähän lyhyeksi. Että sanotaan, että olisin tietyllä tavalla halunnut nähdä, tästäkin voi joku suuttua, mutta Tonin kasvamassa aikuiseksi. Että sehän sitten tuossa jäi lopussa pois. Että kyllä mun mielestä semmoinen, miettikää kun 10 vuotta Tonille niin kuin aikuiseksi kasvuu vielä tohon ja sitten tosiaan siitä sitten eteenpäin. Harmi, että lähti vähän liian aikaisin. Se, että Tonille vielä, että jos tota, tiedätte hänen lupaukset, vaalilupaukset aikanaan, niin hän sitten teki kaikista myös lakialoitteet. Että oli yksi tota, sen aikaa, kun eduskunnassa oli, niin yksi eduskunnan tota, tehokkaimmista
kansanedustajista tekemään niitä töitä, siis lakialoitteet on kansanedustajien tärkeimpiä töitä sen aikaa, kun siellä oli. Mut joo, tämän mittainen tämä live, mä lopetan nyt, niin kerkee tota lounaalle tuosta. Sain vielä kyydin pummattua kaverilta, niin tämä menee hyvin tämä päivä. Asunnot live, tänä aiheena aika monta aihetta, mutta aloitettiin tuosta äänistä. Mä tuossa taas testailen uusia ääniä ja katsotaan, miten nämä siirtyy tuonne YouTubeen. Pääsen kohta kokeilemaan sitä puolta. Ja taloyhtiöiden tai erityisesti kerrostalojen äänistä puhuttiin tänään. Käykää YouTubessa katsomassa, sieltä löytyy nämä jälkilähetyksenä ja toivottavasti sinnekin keskustelu ja kommentteja tulemaan. Lantikka tulee piha. Serva huonossa kunnossa noi tietet. Discovery tuohon napsahtaa piha lämmitettynä. Nahkapenkit. Välillä pääsee leveilemaan siis naapuri-isäntä kyseessä ja täytyy sitten seuraavalla kerralla käydä toisinpäin. Joo, asunnot livee tänään ja semmoinen otetaan tähän loppukiteytykseksi, että kiitos tammikuusta, tämä alkaa ole loppupuolella ja tammikuussa mä oon tehnyt yhteensä noin 200-300 000 näyttöä tälle mun oletko harkinnut asuntosi myyntiä, minä välitän sloganille ja nyt helmikuussa olisi tavoite tehdä yli 1 000 000 näyttöä ja siihen mä tosiaan tarviisin vähän teidän apua. En tarvii lahjoja enkä kerjää mitään, mutta kysykää, mikä teitä kiinnostaa asunnoissa, kiinteistöissä, sijoittamisessa, miksei hyvinvoinnissakin. Sitä mä oon ainakin lounaiden merkeissä kuvannut välillä ja mielellään kerron, niin kuin, mikä mun mielestä on hyvä lounas. Niitä tulee tuossa aikaa jo sitten lisää. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, viikon ensimmäinen maanantain asunnot live oli tässä ja kaikille businessrikasta päivää. Moi moi!